Siunatut ihmiset, tiedän, että on juhlinta meneillään, joka on tapahtumassa Bungomassa. Siunaan teitä siellä, seurakuntaa, siellä, joka juhlii iankaikkista Jeesuksen verta. Herra Jehova, Herra, väkevä Israelin Jumala on puhunut kanssani. Hän on puhunut kanssani ydinsodasta. Ydinsodasta, joka on tulossa maailmaan. On ydinsota, joka on tulossa maailmaan. Nyt vihdoinkin taivas on päättänyt, että tämän täytyy tapahtua. On ydinsota, joka on tulossa maailmaan, kun käskin 11. päivä tammikuuta, käskin 11. päivä tammikuuta vuonna 2021, että tulee historiallinen sota, joka tulee iskemään maailmaan. Ja sitten toin tuon profetian toisessa ja kolmannessa keskustelussa. 31. heinäkuuta 2021, ja sitten näette vuoden 2022, 5 kuukautta myöhemmin, sota räjähtää. Tärkeimpänä on ne yksityiskohdat, jotka toin liittyen tuohon sotaan, sanoin, että en paljasta kansakunnan nimeä, koska en halunnut mainita Venäjää ja Ukrainaa tuohon aikaan. Sanoin, ne kansakunnat, joiden nimeä en mainitse, mutta toinen kansakunta haluaa valloittaa toisen tai osan toisesta kansakunnasta, ja he sanovat, että nämä ovat meidän ihmisiämme. He kuuluvat meille. Katso, heillä on meidän kulttuurimme. He puhuvat meidän kieltämme. Nämä ovat meidän ihmisiämme. Ja sitten toinen maa tulisi valloittamaan toista. Nyt, tämän jälkeen, toin teille seuraavan profetian, että sota eskaloituisi, kiihtyisi ja siitä tulisi ydinsota. Toisin sanoen, siitä tulisi sota Venäjän ja lännen välillä, Venäjän ja Naton välillä, Pohjois-Atlantin puolustusliiton, ja sanoin, että vihdoinkin ydinsota on tulossa maailmaan. Tämä on se sama keskustelu, jota Herra on jatkanut kanssani. Se syy, miksi tulen luoksenne nyt, näen ydinsodan, joka tulee maailmaan, ja näen, kuinka Venäjä tulittaa, ampuu sen ensimmäisen ydinohjuksen, hyvin voimallisen ydinohjuksen, joka tulee täysin tuhoamaan maan. Ja se tuhoaa jopa ne naapurivaltiot. Näen, kuinka Venäjä ampuu ensimmäisen ydinohjuksen Eurooppaan. Ja ensimmäinen niistä iskeytyy Ranskaan, Euroopan mantereelle. Ja parin sekunnin päästä, parin kolmen sekunnin päästä, seuraava iskee Britanniaan. Ja samaan aikaan olin shokissa nähdä, että USAan iskettiin, Washingtoniin iskettiin ja USA tuhottiin täysin. Nämä ovat tapahtumia, jotka olen nähnyt. Niiden täytyy tapahtua. Te näette, että siitä saakka, kun annoin tuon profetian helmikuussa, kun kukaan ei edes ajatellut, että voisi olla ydinsota, edes ajateltu sitä helmikuussa tänä vuonna, annoin tuon profetian sanoen, että sota tulisi kiihtymään, jonka näette olevan meneillään Venäjän ja lännen välillä, Venäjän ja USAn, Venäjän ja Naton välillä, joka tapahtuu Ukrainassa, ja sanoin, että kansakuntien täytyy tehdä parannus, Messias on tulossa, kun annoin tuon profetian helmikuussa, että nyt tuo sota tulee kiihtymään, eskaloitumaan ydinsodaksi. Te näette nyt, missä me istumme. Vain muutama päivä sitten Venäjä
alkoi liikuttamaan ensimmäistä kertaa ydinasejunansa 12 osastoa. Sen joukkoja, nämä ovat strategisia ydinaseita ja taktisia ydinaseita. He ovat alkaneet liikuttamaan heidän ydinasearsenaalejaan, asevarastojaan Ukrainaa kohti, nyt kun puhumme. Ja sitten maailman suurin sukellusvene, Belgorod. Maailman suurin sukellusvene, Belgorod, joka kuuluu Venäjälle, jossa on yksi suurimmista ydinarsenaaleista maailmassa. Yhtäkkiä se meni veden alle ja hävisi. Ja se on havaittu. Se on tänään havaittu siellä arktisella alueella. Ja muistakaa, tuo ydinsukellusvene, se on se torpedo, siellä on se veden alainen ohjus. 20 metriä tällä tavoin, se on bussin, linja-auton kokoinen. Se on se Poseidon torpedo superase. Ja yksi niistä voi tuhota, upottaa kokonaisen New Yorkin kaupungin. Se voi upottaa sen alas, murskata sen alle 2 sekunnissa. Se voi hukuttaa, tuhota kokonaisen New Yorkin. Se voi tuhota Washingtonin ja naapuriosavaltiot. Joten tuo sukellusvene on nyt nähty siellä arktisella alueella ja on sanottu, että he ovat testaamassa tätä Poseidon torpedo superasetta, joka on ydinvoimaohjus, joka voi matkustaa monia tuhansia kilometrejä. Kun se räjähtää valtameressä monien kilometrien päässä, kymmenien tuhansien kilometrien päässä, niin kalat ja kaikki meren elävät tulevat kuolemaan ainoastaan sen räjähdyksen voimasta. Joten Venäjä on asettanut sen asemiin. Ja ne 12 divisioonaa on liikuteltu, näette uutisissanne, Ukrainaan, lähemmäs Ukrainaan, jossa on semmoisia taktisia ydinaseita. Ja se tulee vaikuttamaan sekä Puolaan että muihin naapurivaltioihin. Voitte kertoa, että globaali maailmanlaajuinen ydinsota on alkamaisillaan. Te tiedätte, että tämä profetia, jonka annan, sellaista ei ole koskaan ennen ollut. Kun annoin profetian neutron tähtien yhteen törmäyksestä, miten uskomattomalta se tuntuikin, että voisin mennä syvälle avaruuteen ja laittamaan neutron tähdet yhteen törmäämään, ravistelen koko universumia, saaden aikaan suurimman yhteen törmäyksen koko luomakunnan historiassa. Kuinka uskomattomalta se kuulostikin, että olen antanut tuon profetian, sen täytyy tapahtua. Sen täytyy tapahtua. Muistakaa, se tapahtui, kun annoin profetian koronaviruksesta, joka tulisi globaali sairaus. Tämän modernismin aikana ja kehityksen aikana, hyvän terveydenhoidon ja lääketieteen keskellä, kuinka uskomattomalta se profetia kuulostikin, näyttikin, sen täytyy tapahtua, ja COVID tuli, koronavirus tuli, kun annoin profetian, että valtameri tulisi ulos. Se profetia Katrinasta, profetia Irmasta, hurrikaani Mariasta, kuinka uskomatonta se olikin, niin ne tapahtuivat. Ja nyt myöskin
annan profetian ydinsodasta, maailmanlaajuisesta globaalista ydinsodasta. Ja jos tuo sota tapahtuu, Eurooppa tuhotaan täysin, täydellisesti. Koko Eurooppa tullaan tuhoamaan täysin. Ja te tiedätte, että Venäjän ohjukset, siinä on kobolttia, te jotka tiedätte hieman ydinaseista. Ja toi koboltti, se voi olla koboltti 59 tai koboltti 60. Ja ainoastaan yksi se räjähdys maassa. Et voi kasvattaa mitään tuossa maassa yli 100 vuoteen yli. Mitkään kasvit eivät voi menestyä. Ei kaloja, ei koiria, ei kanoja, ei ihmisiä voi menestyä siellä. Olen nähnyt ydinsodan, joka on tulossa maailmaan. Ensimmäinen ohjus Venäjältä iskeytyy Ranskaan, Euroopan mantereelle, ja leviää ympäri Euroopan maita. Ja muutaman sekunnin päästä, parin kolme sekunnin päästä, iskeytyy Britanniaan ja Washington DC:in. Olen nähnyt tuon sodan. Kuinka uskomattomalta se voi kuulostaakin. Tämä sota tulee tapahtumaan, koska Herra on jatkanut puhuen tästä sodasta, ja te näette, että yhtäkkiä Venäjä liikuttaa sen ydinaseita, ydindivisiooniaan, joukkojaan, aivan kuten niitä kahta divisioonaa. Nyt ne on liikutettu Ukrainaan, ja sitten se ydinsukellusvene, se suurin sukellusvene koko maailmassa, se suurin Belgorod, se on nyt liikutettu sinne arktiselle alueelle. Ja siinä on se suurin torpedo, Poseidon, joka on se superase. Se on ydinvoimaa. Se liikkuu meren alla, ja kun se tulee ylös, he sanovat, että se voi upottaa New Yorkin kaupungin. Alle 11 sekunnissa kokonaan, tai koko Washingtonin, tai minkä tahansa kaupungin. Minun sanojeni kautta voitte nyt nähdä, että ydinaseet on asemissa. Tämä keskustelu. Tänään USA:n presidentti Joe Biden sanoi, että maailma on tullut lähimmäksi kuin ikinä ydinsotaa. Siitä saakka, kun oli ensimmäinen ja toinen maailmansota. Nyt olemme lähinnä, mitä maailma on koskaan tullut ydinsotaa. Tule olemaan ydinsota. Messias on tulossa. Olen päättänyt tuhota ihmisen menestyksen, koska he ovat sivuuttaneet minun ääneni. Kun ääneni tuli julistamaan, että Messias on tulossa, universumin luoja on tulossa, universumin kuningas on tulossa, maailman pelastaja, kaikkien ihmisten vapahtajan tulossa. Valmistakaa tie, he sivuuttivat, olivat välinpitämättömiä sen suhteen. Kaikki 7 miljardia plus ihmistä suhtautui siihen välinpitämättömäksi. Miksi? Heidän menestyksensä ja kehityksensä tähden. Nyt olen päättänyt tuhota heidät minun profetaalisella kielelläni. Täysin tuhoten heidät, jotta voitte ymmärtää, että tämä maailma on tulossa loppuunsa. Messias on tulossa. Te, jotka olette viisaita, olkaa uudesti syntyneitä kristittyjä. Vastaanottakaa Jeesus Kristus Herraksenne ja vapahtajaksenne. Olkaa pyhät, sillä ilman pyhyyttä ei kukaan ole näkevä Herraa, ei kukaan ole näkevä kirkkauden valtakuntaa. Te, joilla on ollut etuoikeus nähdä, kuinka rammat kävelevät, sokeat näkevät, kuurot kuulevat, ne ihmeet ja Jumalan voiman. Käyttäkää sitä, kapitalisoikaa se, ottakaa kaikki hyöty siitä irti ja olkaa pyhät ja olkaa vanhurskaat. Kun
asiat tapahtuvat, niin eräänä päivänä seisotte Herran edessä, ihmisen pojan edessä. Herra vihdoinkin tulee paljastamaan teille Karmelin vuoren profeetat peljättävimmällä tavalla, mitä Herra on jonkin aikaa pidätellyt. On ydinsota, joka on tulossa maailmaan, ja se tulee tuhoamaan Euroopan täysin. Et voi edes kasvattaa kasveja, edes kasvikaan ei kasva. Yli 100 tai ehkä 200 vuoteen, kun tuo tapahtuu. Ei koiraa, ei kasvia, ei ihmistä, ei kalaa, ei kanaa voi selviytyä. Jos tämä ydinsota tapahtuu aivan kuten olen nähnyt sen, ellei koko maailma tee parannusta, kun se tapahtuu, Eurooppa tuhotaan täysin. Ja USA tuhotaan täysin. Eikö Herra olekin puhunut kanssanne, Messias on tulossa. Todaraba.